Paluumuuttajista on puhuttu tällä kaudella paljon. Vähemmälle huomiolle on kuitenkin jäänyt 1984 syntynyt Walter Laaksonen. Samat asiat joka päivä, että yritän treenata kovaa ja antaa joka treenissä 100% ja antaa kaikkeni kentälle. Se on se sama lääke joka vuosi. Laaksonen on pelannut Veikkausliigaa FC Interin riveissä. Vuonna 2006 hän teki 10 maalia ja 2007 5 maalia. Tämän jälkeen hän siirtyi norjalaisen Sogndalin riveihin 2 vuodeksi. Vuonna 2009 hän kuitenkin kävi myös lainalla Stavangerissa. Kaudeksi 2010 hyökkäjä siirtyi takaisin Veikkausliigaan ja VPS:n paitaan. Kausi 2010 alkoi hienosti Laaksosen osalta. Harjoituskaudella Laaksosella oli useita pieniä vaivoja. Ihmeteltäväksi jää, miten punttisalilaitteet voi käydä päälle. Se on kysymysmerkki mullekin. Että sieltä tuli ylätalilaitteesta tuli tanko suoraan päähän. En mä tiedä, siinä on jotain tämmöisiä littimäisiä. Epäonen puuski kai kyseessä. Norjassa oli mahtavaa. Että se oli todella hyvä 2-vuotinen kokemus ja Norjan sarja on hivenen fyysisempi. Et siellä on tempo hivenen kovempi ja peli on muutenkin ehkä nopeampaa ja enemmän kaksinkamppailuja. Suomessa sitten taas on hivenen saattaa olla jossain pelissä jopa taktisempaa. Sieltä tarttui paljon mun peliin ja sitten siviilielämä myös. Hienoja juttuja tuli koettu. Niin, mitä muuta sieltä sitten jäi käteen onkin aivan eri asia. Laaksonen on pelannut tällä kaudella kaikki Vepsun pelit yhtä lukuun ottamatta, tehnyt yhden maalin ja saanut jo 5 varoitusta. Onkin puhuttu, että Walter on fyysinen ja joskus hieman pikkusikaa pelaava pelaaja. Kyllä sitä pientä sikaa pitää pelata nyt isoja kankeita puolustajia vastaan. Laaksonen on VPS:n selvä ykköshyökkäjä, jolta odotetaan paljon tehoja. Kyllä mä tiedän, että hyökkäjänä mun pitää pystyä maaleihin ja pitää auttaa joukkoja voittoihin. Ja pystyy ratkaisuihin silloin, kun niitä tulee. Ja vähäiset paikat pitää pystyä käyttämään mahdollisimman hyvin hyväksi. No mä laitoin tavoitteeksi, että 2-numeroinen luku pitäisi tulla maaleja. Et mä lähden siitä niin kuin liikkeelle yksilötasolla ja sitten joukkueella tietysti mahdollisimman hyvä sijoitus loppukauteen.